Joo, sehän on maanantaita tieltä ja lähdetäänpäs tuosta heti liikkeelle. Eli siellä tupettiat.comissa www.tupettiat.com niin nämä tekee aina eri tupetteista nyt, kuka on viikon tupetti ja sinne tullut sitten kaikkia juttuja sitä tupettiosta. Niin siellä on nyt pottukoira viikko niin sanotusti ja ne laittelee tänne kerran kaikkia videoita tämä tupettiat.com pottokoravideoita ja siellä on nyt näitä vastauskysymyksiä. Siellä on nyt tätä vastauksia kysymyksiin videota laitettu. Tännehän pystyy sitten laittamaan nyt tuolta löytää sitten, että mihinkä voi kysymyksiä nyt laittaa, että minä varmaan sitten loppuviikosta tien jonkunnäköisen vastauskysymysvideon nyt tien sitten. Ja tämän kunnia sitten, kun sinne tullaan se 30 000 tilliötä kohta täyttä ja 2 vuotta on tehty näitä hommia, niin lähdetään siitä liikkeelle. Ja mutta tuolta kannattaa, tai tieltä kannattaa sitten tutkia ja sieltä löytyy kaikkea nippelitietoa sun muuta ja näin poispäin. Mullahan ei nyt viikonloppuna ei ollut ne synttärit, kun jotkut taas luulette, että ne on nyt, mutta ne on vasta ensi lauantaina on. Sitten on syntymäpäivä ja pottukara tullut samalla 2 vuotta sun muuta ja näin pois päin. Viikonloppuna tuli se tuossa sen naisen kanssa pyörittyä ja naisen koltia sen kanssa tuli pyörittyä. Käytiin me tuossa kylälläkin muutamat oluet juomassa tuota. Sittenhän kun me laitettiin Myöhän laitettiin, sitten kun me laitettiin tuonne pottukoneen sivulle, nyt ihan nyt normaalia, mitä nyt illan istujaiskuvia nyt laitetaan, niin aina mitä nyt jokkainen laittaa, niin myrskyhän niistä nousee, eihän se nyt mikään yllätys varmaan, että niistä myrsky nousee, että ei siinä monta minuuttia mennyt, kun ensimmäinen kuva laitettiin, niin alkoi tytön puhelin huutto hosiannoo, saatana. Voi. Sitten kun mentiin kylälle, niin kyllä siellä jotkut niin hakemalla haki oikein, että missä baarissa me ollaan. Ja oikein niin hakemalla hakivat että tulivat sitten lässyttämäsi. Mutta loppussa ihan rento meno oli loppussa, että kyllähän siinä jotta niitä mustasukkaisia ukkoja saattoi käydä pärisemässä, mutta ihan muuten ihan jees. Jees ja Ja eihän myö seurustella edes, että miskäs tää nyt vois kouhtua pyörittää ollaan. Se on ehkä semmonen toisenlainen suhe. Semmosta pyörimistä ja semmoista. Kyllähän työ ihmiset tii, että nämä jutut, että eihän nyt potun tarvitse selitte erikseen, että mikä se on homman nimi ja näin pois päin. Nehän olisi tiistain luistelut luvassa. Melko kovaa tuulu ollut. Melko kova tuul kyllä ollut, mutta eipä se menoa estä. Nyt pitää sanoa, kuten Niilo, että on. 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 On, on. On, on, saatana. Ihan tämmönen mukava ilmahan teillä muuten on. Mukava ilma, että nyt ei tuule niin paljon. Mä kyllähän ne sitten minä nautin niinku eniten sen luusten, kun minä oikein helle. Sano tätä 30, kun on ylikki 30, niin silloin kun vetää se on semmosen 30, sano tätä 30-40 km lenkin, niin
Nosta ai kun tuntuu ihanalta. Ja sitten kun luistellokki, niin siinä pystyy monia tekniikoita käyttämään. Polkemaan ja työntämään erilaisin veo. Välillä tasaa työntöä, välillä saavat laittaa kainalo alle ja jaloilla. Ja siinäkin on niitä variaatioita monia. Monia, että ihan niinku hiihossakki. Kyllä sitä tullut hyvää aloitusta luistelusta. Ne raakkeen olo nyt illalla ja näin poispäin. Ei tässä nyt oikeastaan mitään muuta asilla ollut kuin nussimista ja saatana luistelua ja tämmöstä tämä elämä. Että. Mutta eipä sitä muuta tarvitse. Hyvin pienistä asioista se onnellisuus koostuu, ei voi muuta sanoa. Niin, vai mitähän sanon sopruutun? Niin vai. Ja. Sehän siinä ihmiset, sehän siinä on, niin kun se on tämä nainen, niin kun se on ihan, kun, se on ihan samanlainen kuin minä. Sehän se herättää just ristiriita ja sitten, sehän se herättää just sen, sitten tuosta vähän myrskin poikasta tuonne taivaanrannalle, kun Tämä nainen on niinku Iisalmessa muutenkin semmonen, että se on herättänyt myrskyjä ja pottukoira on herättänyt myrskyjä viimeiset 2 vuotta ja sitten kun ne laitetaan yhteen, ja tuo homma ja heilumma, niin kyllähän se nyt tiettää, mitä siitä tullut. Jokuhan se sanoo, kun niitä kuvia laitettiin, että pikkutyttö, niin no jos se 28-vuotias on pikkutyttö, niin ihan miten vuoa sitten, että jos se tulkittaa pikkutytössä, niin olkoonpa sitten vaikka pikkutyttö. Semmosta se on tämä elämä, kun pottukoira rupee nussimaan, niin nousee myrskyy taivaalle. No. Jotkut on kysynyt, kato nyt, että onko lahjoituksia laittu, niin ainut mitä lahjoitus minä voisin tarvita, niin on noita liukuboetteja. Nyt niitä männöä. Kuitenkin niin tuolla kun tuntitolokulla nussi, niin siinä sitten männöä niitäkin, että jonkunnäköistä voi, että niin se niitä männöä, että Mullahan oli se hierontarasva. Niin se rasvakki sitten liukuvuotti, no vittu, mutta sekin on loppu jo. Niitä minä voin ottaa kyllä lahjoituksia vastaan, jos on sellaisia, että liukasteita tai semmosia. Niin. Kyllä niitä menee nyt, kun ruvetaan nussimaan oikein kunnolla. Katsotaan, mitä sitä tässä kaikkien viikon aikana keksittää ja näin poispäin.